tulen näin, tulen luo, onnen suudelma suo. Sua tahdon, sua kaipaan, sen taivas kai suo. Ain vierelläs kuljen, sun haaveisin suljen. Oot ainoa rakkautein. Tervetuloa tämän rakkaus jatsoni nimi rakastimen mä katson sitä. Tervetuloa tähän rakastuminen osa kahteen, eli nyt on eli äsken tuli tämä Eila Torvena, eli onnen suudelma tässä rakastuminen osa kakkosessa. Eli nyt mennään rakkausasiaan, eli oi. Rakkaus on hyväksyvää vastavuoroisuutta. Kaikilla on tarve löytää yhteys kokonaiseen itseen sekä löytää itsentään rakastumana, rakastumiskykyisenä. Tämän saavuttaminen edellyttää pääsemistä hyväksyvään vastavuoroisen ihmissuhteisiin. Kasvi menee kohti valoa, ihminen kohti hyväksyvää vastavuoroisuutta, jossa voi tulla kohtatutsi ja rakastetutsi. Eli mennään taas esitään. Lapsen arvo syntyy vanhemman rakastavassa katseessa, kumppanuussuhdessa ja arvo syntyy toisen iäilun arvostamisen, rakkauden ja turvallisuuden kautta. Peilaamme itsemme toisten kautta ja onnellisen tulos on ollen omana itseneeni hyvä, merkittävä ja rakastava ja maailma on hyvä paikka olla ja elää. Siellä on tilaa myös minun tunteilleni, ajatuksilleni ja teolleni. Ja edellistotellisen toisen rakastamiselle on se, että ensin voi rakastaa oma itseään kokonaisen ihmisen, kun on saanut yhteyden oman itsen eri puolin ja löytää oman itsen rakastettavana ja arvostettavana. Tavana ei tarvitse enää siirtää omaa itsentä, ei hyväksyttäviä puolia toisi halvitsijatseen näitä puolia toisissa. Kokonaisen minän kohtaaminen, tällainen minä olen kaikkinen puolinen, tekee mahdolliset toisenkin kohtaamisen. Kokonaisen ihmiset toisilta voi olla puolia, jotka tuntuvat hurjan mukapitäjän myös. Puolia, jotka eivät herätä yhtä suurta ihastusta. Kuitenkin tunne ja rakastan sinua juuri sellaisena kuin olet, on kuin lapsen kokemus hyvästä vanhemmuudesta. Ja jep. Mennään. Psyykkinen läheisyys on sitä, että toinen tuntuu parhaalta ystävä. Rakkauden voisi ajatella koostuvan muun muassa seuraavat elämät. Intiimiys. Psyykkinen läheisyys tuntee yhteys ja jakaminen intoihin. Fyysinen läheisyys, romanttisuus, vahvoja romantia ja seksuaalia tunteita. Sitoutuminen omien tuoteen ymmärtäneen sekä halu ja päätös sitoutua suhteeseen riippumatta siitä, mitä vaikeutta suhteessa voikaan esiin nousta. Inhimillistä kasvua edistävä rakkaus. Psyykkinen läheisyys intiimiyteen liittyy usein. Tunne siitä, että kumppani on paras ystävä. Hänen kanssa voi jakaa syvimmät tunteen ajatukset, arvot ja tavoitteet. Kumppania kohtaa koeta heliä
tunteita ja koita vahvasti hyväksyä ihmisen tunnetta. Tällaisille ihmisille on ominaista pitkäaikainen sitoutuminen. Niin. Eli laulatte pojat tyttöystävät, eli kauni rakkauslaulu. Eli mä, jos on mulla tyttöystävä, mä laulun, tein sulle kotiviinin mansikoista vain. Kirjoista omenoita rakkausinna sain. Kannattaa laulaa sellainen laulu, eli kotiviini on hieno rakkauslaulu. Eli suosittelen. Intohimoisen rakkauteen kuuluu voimakkaani fyysisen ihastumisen tuntemus ja unelmien ja todellisuuden pakenemista, ehkä uhkaa vai vaarakin. Intohimo liittyy usein suhteen syntyvaiheisiin tai se voi perustaa suhteen mahdottomuuteen tai vaaraa kokemiseen, kuten Verslidedor musikaalissa. Vahva palo voi syntyä vahvasta kärsimyksestä tai puhteesta. Suunnattoman vanhaa kai. Eli vanhvaa lukee tuossa. Vanhaa. Kaipuupaloa on vaikeampi saada syntymään, jos kumppani on koko ajan turvallisesti vielä. Sitoutuminen merkitsee yhdessä olemista ja hyviä kuin vähemmän hyviä näkin hetkinä kestämistä ja myötäilmettä. Parisuhteen rakentajana sitoutuminen merkitsee elämän vaihteluiden hyväksymistä ja luottamusta siihen, että toisen tarpeiden huomioon ottamisen päästä paraseen lopputulokseen myös oman itsen kannalta. Tämä merkitsee toisen tarpeiden asettamista välillä omien tarpeiden eteen. Tinalle muistuttaa lapsen ja vanhemman suhteella lapsen hyvinvoinnista huolehtiminen on edellys oman hyvinvoinnille. Rakkaus edistää inhimillistä kasvua edistävä rakkaus, koska kaikki perustaa pitää luoda pysyvän tunteessa, joihin sisäisiin huolenpito ja haluaa luoda edellytyksiä ja itsensä toisenkin kasvojen ja kehityksen turvallinen suhde antaa mahdollisuuden olla yhteisö oman tarvitsevuuden omituntesiin ja se luo myös pohjaa se arvottuu sille kasvuna ja kehityt. Sitoutuneessa suhteessa on mahdollisuutta myös onnistuminen ja hallitsemisen halun. Mustasukkaisuuden ja aggressiivisuuden tunteita kasvua edistää rakkaudessa olemme tietoisia siitä, miten voimme edistää toisen kasvua miehenä tai naisena. Eli tytöt naisena ja pojat miehenä. Rakkauden elementin painotuksen vaihtelevat suhde eri vaiheissa, jos suhde altaa suuren intoimonen, se yleensä laatu ajan kanssa. Jos muut elementit samaan aikaan voimistuvat, suhde voi kehittyä paremmaksi, tai rakkauden muodot ja suhteen merkitys vaihtelevat pitkäaikaisesti suhteen aikana. Ja niin, sellainen.
Nyt mä annan vinkkejä elävää ja hyvinvoiva parisuhteeseen. Oi. Parisuhde on elämämme merkittävistä ihmissuhteita, ja jos parisuhde voi hyvin, niin lisääntyy hetkinen hyvinvointi, ja se heijastuu myös lähiympäristöömme, jotta parittu toimisi hyvin ja toisi iloa tyytyytymäneminen. Kumppaneiden kannalta tietoisesti pyrkiä hoitamaan suhteita, seuraavassa on kotona asioita, joiden avulla voi pitää parisuhdetta elävänä ja hyvinvoimana. Mä yritän, on mun unelmaa, tavoite löytää tanssilavalta mun elämän nainen, eli tyttöystävä. Eli ihmiset on löytänyt ennen vanhaa tanssilavoita näitä tyttöystävää, mä aloin myös löytää itselleni. Eli myrsyn jälkeen on puhdas sää, viiden on sen saanut ymmärtää. Hopeiden kuuluu mereltä silta, ei tulla kosta tai tällaista iltaa. Hopeiden kuuluu mereltä silta. Sä olet aurinkoni. Mua aina odottaa lämmin, hellä, pehmoinen. Jos on kyllä täällä on, hän antaa paisteen aurinnon. Mutta aina suojaa saa lämmin, hellä, pehmoinen. Joo. No niin. Säilytä kosteisuus kumppaniisi ja hänen elämänsä. Rakkaussuhde alusta rakastunut pari haluaa jakaa toisilleen sisäisen maailman ja koko elämänsä. Suhde vakiintuessa aktiivinen kiinnostus toiseen. Joka päivä elämää ja ajatus ja kohta voi hävitä. On sanonta. On sanonta, kasvoimme erillemme voikin vielä olla totta. Joo, jotta näin ei kävisi olla tärkeä aktiivisesti kiinnostunut toisen elämästä. Eli pitää olla selvillä kumppanin elämän iloista ja suurin menestys siitä haasteesta. Entä uskoisiko hänen tietävän sinusta nämä asiat? Toimivan parisuhteen perustajan läheinen ystävyyskumppanin kanssa, kun olemme kiinnostuneet toistemme elämänpiiriltä, emme kasva erillemme. Ystävinä voimme jakaa suurut kilot, pelot ja unelmat. Kumppanin sisäisen maailman tuntemiin pitää suhde elämänä ja helpottaa arjen elämää. Pitää yllä ihailu ja rakkaus. Ihmisen perustarve on saada osakseen koko elämänsä ajan hyvät syvää vastavuoroisuutta ja rakastavassa suhteessa. Tämän tarpeen täyttämiselle on parhaat mahdollisuudet hyvässä parisuhteessa kumppanin osoittavan rakkautta ja ihailua toisilleen. Arjen keskellä on tärkeää, että kumppanisi kokee olevansa arvostettu ja arvokas silmissäsi. Rakkautta ja ihailua voi pitää yllä kiinnittämällä huomiota siihen, mitä kumppani saa tietoa ja mielestä. Olennaista on ymmärtää, mitä tärkeää ja rakas toinen on, ettei ymmärry toinen merkitsee toteutuvasta. Toisen menettämisen jälkeen on hyvä opetella ilmaisia omia rakkauden ja pitämisen tuntemuksia toista kohta, eikä luottaa, että kumppani on ajatusten lukija ja tietää tunteesi. Ja
Eli rakkaus. Eli rakkaus on. Ei, mä en... Vaiheet. Kulttuuriantropologi Helen Richterin mukaan rakkauteen on kolme vaihetta. Seksuaalinen himo ja ihmisten muodostuma seksuaalisen suhteen, romanttinen rakkaus ja rakastuneen kestimyntä ja kaiken pariutumisen energiansa tietysti kiihtyminen auttaa kumppaneita pysymään yhdessä, mitä on tärkeää jälkeläisten kehittymiselle ja selviytymiselle. Eli vaiheet on tollaiset rakkausessa. Joo. On nyt mennyt 18 minsaa tästä. Mennään kolmosia sitten lopetaan. Eli pitää yllä elävä yhteiskumppanisi, eli kun vastasyntynyt päättää ensimmäisen huutonsa ja se on kuin kysymys on totella se, että täällä ketään minun varten vastasyntyneen lähestyy ja näin vanhempia ilmaisia. Haluan olla yhteydessä vanhemmat miirryttävät lapsen lähetyminen myönteisiä ottamaan vauvan synnin ja puhunut tyynnyttävästi ilman yhteen lähimaailmaa ja sitä kautta oma itseä olemana kuin yksin äärettömässä tyhjässä avaruudessa. Yksi ihmisen perustarve on tuntea olevansa yhteydessä. Toisiin lapset ovat hyvä esimerkki. He voivat olla jatkuvassa yhteydessä ympäristöönsä. Lapsi voi puhua koko ajan tuntemuksiaan. Lapsen ilmeet ja eleet tarkoivat suoraan lapsen tunteita. Halun tuntia olevansa yhteydessä toiseen ja voi ilmaista monella tavoin. Sanoi ilme ele puhumalla. Se, kuinka on meidän lähe
systeemi yhteydenottomme vastata määrittää kuinka turvallista olemme ja kiihdytsemme tunnemme. Tulemme kohtatuksi myönteisiin jätentäntöön lähestymisenne ilman huomiota vai saada lähetyspyrkimyksemme vastaavan toisen hyökkäyksen. Parisuhteessa ilmaisemme voi hyvin monella tavalla. Haluamme olla yhteydessä kumppaniin ja toivon, että kumppani vastaa lähestymisen myönteisesti. Jos kumppani kommentoi vaikka päivän uusista, tuntuu mukavalta, kun toinen tulee mukaan keskustelun positiivisesti. Lähestyminen saa myönteisen vastaanoton. Myönteinen asente kumppanit kohtaan joka päivästä vuorovaikutuksessa kasvattaa tuntee tilin saantoa. Tämä saantoa auttaa selviämään vaikeinakin aikoina ja säilyttämään myönteisen asennoitumisen ja hyvän ystävyyden kumppanin kohtaan. Koetut myönteiset ystävyysosoitukset ovat kuin ison laivan kantokyky, pienet puuset eivät sitä heilauta. Eli kannattaa katsoa Niko Hakosalmi kanavalta, eli minun kanavalta. Tämä tyttöystävän kanssa on aina hyvä mennä mökille, eli kannattaa aina mennä tyttöystävän kanssa mökille, jos ei ole ketä siinä. Eli te voitte mennä sinne kahdestaan tekemään hauskaa. Ja kannattaa katsoa rakastuminen osa 1. Eli kannattaa. Suosittelen. On mielenkiintoista asiaa. On siellä. Eli suosittelen. Ja kannattaa seurata mua Instagramissa ja tätä myös tilata mun kanava. Eli Niko Hakosalmi. Eli suosittelen tätä kiinnostavaa, eli mielenkiintoisia asioita on joskus tulossa. On ollut mun kanavalla erilaisia asioita, eli nainen metsäkylä, eli yksi kausi oli yksinäisyys, eli kannattaa katsoa, eli myös tilata. Ja joo, 103, eli Niko Hakosalmi kanava ja Instagram on hakosalmi.niko, eli siellä löytyy se mun Instagrammi, ja mä etsin sitä tystystämään itselleen. Ja mä teen tänne erilaisia videoita tähän tube-käyttäjälle. Ja kannattaa katsoa näitä mun soittolistoista näitä videoita, millaisia videoita on tullut vuosien saatossa. Eli 2015 alkoi tämä YouTube-kanava. Eli elokuussa täyttää tämä YouTube-kanava 5 vuotta. Eli mielenkiintoisia askeleita on tullut tähän tube-kanavalle. Ja kannattaa lauleskella tyttöystävälle ja kaikki sen tietää. Joo. Tänään on ollut hyvä pääsiäinen. Mä söin tois mökillä lauantaina. Mä söin mämmiä ilman kerma, aivan hyvä suussa sulava ajajan. Mitä on teidän mämmi? Hyvää. On aivan hyvä mämmi. Ja jos haluatte tietää jonkun
Eli puhelin, haluatte tietää sen tytön puhelinnumeroa. Kannattaa soittaa 0100 ja 02 02 tai 02. Ja maksaa aika paljon, 10 senttiä minuutti, 25 senttiä se 10 sekkaa. Eli kannattaa katsoa, saata sen tytöä ja reppoita sen kanssa. Eli joo. Eli kannattaa. Eli nähdään ensi joka rakkaat kaunit naiset ja se oli rakastuminen osa 2 ja moikka. Heippa!